No niin, terve, terve. Tänään ollaan Lamminpäässä. Lamminpäässä tässä Lamminpää harjun vierellä. Ja lähdetään tutustumaan vähän tuohon, minkälainen tää on tää Lamminpää maastopyöräilymaasto. Täältähän löytyy törkeä hienoa pätkää kyllä sitten niinku useita kilometrejä. Että täällä on niinku helppoa tasasta ja on ylä- ja alamäkeä ja vaikka minkälaista polkua. Että otetaan eka päivä silleen, että vedetään tosta ensin tuolta takaa löytyvä mäki ylös. Ja sen jälkeen lähdetään katsoa alamäkeä, minkälaista alamäkeä meillä löytyy tuolta. Kuuleman mukaan siellä on paljon hyppyreitä ja kaikkea muuta kivaa, että käydään katsoa, osaako sitä enää laskea ollenkaan, mutta se selviää kohta. Nyt ei muuta kuin tuohon ylämäkeen. Saa nähdä riittää kuntomiehen. Nähdään ylhäällä. Mentiin ylös asti. Oi oi. Heti ekaa mukulakive. Jumi. Oi jyrkkä mäki kyllä. Ylimmäli. Noin. Eka selätetty. Eikä oo kuin 500 metriä ylämäkeä jäljellä. Se on helppo homma. Huhhuh. Kyllä huonompi kuntoista hirvittäisi. Nyt päästiin ylös. Hyväkuntoiselle, helppoa hommaa, mutta tämmöiselle alkajalle ei niin helppoa tuo ylämäen polkeminen, mutta todella mukava. Eiköhän se kunto siitä pikkuhiljaa kohene. Lähdetään seuraavaksi kokeilemaan tuota alamäkeä ja täällä on edessä tuossa rakennettu hienon näköinen rata. Katsotaan minkälainen se on ja miten sieltä matkan varalta löytyy. Analysoidaan sitten vähän lisää. Sellainen pätkä. Oikeinkin mahtavaa alamäkeä. Siellä näkee enemmänkin hyppyreitä. Enemmänkin hyppyreitä mitä näki, että kolmeen pääsi yli ja neljänteen ei oikein saanut enää taittua. Sitten piti vähän saihtaa suuntaan jarruttaa, mutta kokeillaan uudestaan. Meni niin pehmeesti tohon. Ei oikein etujarru pitää. Joo, eikä kuperkeikko. Tälle vuodelle. Nyt voi vielä lähteä. Alaspäin. Minäkin pysy suorassa kaikki. Tätäkään mä en oikein ymmärrä tätä töyssyä tässä. Että niinku, pitääkö se vetää tänne asti yli vai tohon väliin? Mitä mä luulen, että kovimmasti päätään. Ei saatana. Se on kyllä niin pitkä matka, että no kyllähän se tulee, kun sä tulet 40 tuota.
No niin, pari laskua takana. Ihan hyvältä tuntuu. Siinä tuli vedettyä yksi oikeinkin hieno kuperkeikka vielä. Ei tommonen pehmonen hiekkamaa oikein meinannut pitää. Ja siitä sitten vaan etupyörän lukkoon ja stongan kautta ympäri tatamiin komealla kuperkeikalla. Ja ruhjeet olivat tällä kertaa henkisiä. Ei muuta kuin eteenpäin ja uudestaan ylös ja kokeilee. Siitähän se lähtee pikkuhiljaa sujumaan paremmin ja paremmin, mutta kyllä täytyy sanoa, että tossakin kun katsoi, kun isot pojat tuli alamäkeen ja hoitin noita hyppyreitä kuntoon, niin ai että, kyllä matkaa on pojat, kyllä matkaa on. Lajihelppuus viehättää vai miten se menee? Ei muuta kuin ylös! Yes. Menihän se siitä hyppyristä. Aika vähän pelotti kyllä alkuun, että viittiinkö mennä vai vetääkö ohi, mutta niin vaan keskeltä hyppyriä. Nousi kyllä nokka aika pahasti pystyy yhden ilmassa, mutta ja hyvin tuli alas. Tuntuu mahtavalta, kun onnistuu. Mutta kyllä jännitti niin helvetisti. Onneksi kaikki meni hyvin. Eikä tällä kertaa tullut pannu. Yksi hyppyri olisi vielä kokeilematta. Se näkyy tossa, se taitaa olla tämän paikan isoin. En tiedä uskaltaa. Siinä on ainakin kova vastapatti, että pitää vetää tarpeeksi pitkälle ton kummi yli, että ei jää niin sanotusti telinä esiin tossa. Täytyy vielä kokeilla. Meinais tulla aika pahasti sivuun, mutta kyllä täytyy sanoa, että katsotaan pumppu, miten siellä näkyy. Ai. No, se kello herää. 170 syke pelkkään alamäkeen. Voin kertoa, että tuosta 170 ainakin 50 on ihan pelkkää jännittämistä. Hyi helvetti, kun pelotti hyvät. Se lähti vielä niin saakellisesti sivuun siitä hyppyrin okalta, että meinasin jo, että tuleeko turpa rallit, kun pääsee alas, mutta jotenkin sitä vaan taas selvittiin, en tiedä. Se olikin yllättävän iso se hyppyri. En olisi olettanut, että se on noin isoinen, kun pääsi siihen keulalle. Noin se vaan pomppas. Olisiko se siinä tällä päivällä? Lähtee kotia kohti, polkeen. Vielä kun pysyy pystyssä. Ensimmäinen maastopyöräily lammin päässä takana. Vaikka oltiinkin vaan tuossa Teivon raviradan kupeessa, niin siltikin täytyy sanoa, että oli kyllä hienoja pätkiä rakennettu sinne. Etenkin tää alamäkipätkät, mistä löytyy nämä hyppyrit, niin ihan tutustumisen arvo, niin kannattaa käydä kokeilemassa. Jos yhtään tykkää alamäkiajosta, niin varmasti menen uudestaankin. Vielä ei vähän hampaa koloa pari hyppyriä siihen, että pitää mennä suorittaa paremmin, mutta jääköön se ensi kerta. Varmaan seuraavilla seteillä tullaan tutustumaan vähän pidemmälle tuota maastopyöräreittiä ja mennään kattoon sinne niin kuin Ylöjärven taakse ja lähdetään siitä sinne Pikkuahvenistojärven suuntaan. Katsotaan mitä sieltä löytyy, mutta toi alkupätkä tuosta Lamminpään maastopyöräilymaastosta oli kyllä ihan 5/5, että vahva suositus sinne. Jos vaan oot maastopyörällä liikkeellä ja lähellä täällä, niin ehdottomasti käy tsekkaa mikä mesta. Todella hieno. Ei mitään. Hei, ota seurantaa meidän kanava. Lisää maastopyöräilyaiheesta juttua tulossa. Saadaan toi Katjakin mukaan, niin lähdetään vähän pidemmälle lenkille ja lähdetään katsoa mitä kaikkea keksitään. Ja
tietenkin kaikkea muuten kivaa luvassa. Ja heittäkää myös ehdotuksia, jos tulee jotain, missä pitäisi käydä maastopyörän kanssa. Ei muuta kuin ensi jakso. Cheers! Thank you.